valmiina. Jere. Räti. Hyvä oli. Rasvaa Vesa. Loistavaa. Ota vapaa 14, älä työnnä punaista. Mitä? Kiitos, vasta. Hyvä. Valtsu. Eikö vaikee? Ei vaikee oo. Rauha, ohi. Ohi. Mene. Pian. Nousta up. Hyvä oo. Sinne. Lomiko. Kokeile. Vielä. Vielä vaan. Ei oo. Ja ajassa 22 minuuttia tasan. FCV siirtyy 0-1 johtoon. Maalintekijänä komealla kaukolaukauksella joukkueensa kapteeni numero 33 V. Antila. Tällä tappaa. FCV siirtyy 2-0 johtoon. Maalintekijä numero 14, V. Peltola. Hyvä Tuomas, hienoo! Tuttulemaan. Hyvä!
Hyvä Tuomas, hieno sun avaus. Varo, jätkä. Rauha. Joo. Keski. Joo. Varo. Varo. Hyvä veto. Vasta. Hyvä oli Petu. Hyvä idea, hyvä Petu. Ne pala, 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 ne Ja FCV:n kolmas maali paluu pallosta eli riparista. Maaliin sen laittoi numero 23. Aaliao. Kahdella syötöllä päästi jo lähelle. Sepa. Sepa. Se käy tekee nyt se. Se on se hyvä, mutta niin kansainvälisesti. Meitä. Siellä! Jere! Siellä vahvaa. Nyt tulee kulma. Hyvä! Lino! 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 Hyvä! Lino
kolme vaan. Nousee. Vino tulee tänne laittaa ja Valtteri. Kolmas kärki. Mika, käänny vaan, käänny vaan. Mitä? Alta. Puuta Jere. Levelle. Nyt on tyhjä paana. Kyllä on maali. Laskee. Hyvä Ville. Mutta Mirja, tuu vielä. Tuoma esiin. Tuomas esiin, tule tue. Ei käänny. Herre. Ilmastaa! Mikä? Hyvä Jere! Ja FCV maali, loistava putoava Lehti numero 7:ltä J.V. Anderin. Jere, lampas jos... Niin, mutta nyt se meni. Reinessä 10 kertaa. Hyvä. Selvästi harjoiteltu homma. Jätkät liikkeitä. Jäädy nyt. Levelle. Hyvä. Mennä vaan, ei oo pois jo. Ajan. Vielä! Vielä! Vielä nyt vittu kuu. Vielä! Mettää se pallo, jos haluat tauon. Koleasta kelistä huolimatta meillä on täällä syyskuun ennätysyleisö 9 katsojaa. Ja ottelu on saatu pelattua. Pisteet matkaavat Vaajakoskelle numeroin 0-4.